Sitten aivan toisenlaisista vastakkainasetteluista puhutaan verkkohyökkäyksistä. Toimittajamme Tuomas Kerkkänen etsi aukkoja Suomelle tärkeistä tietojärjestelmistä. Kohtaisin hälyttävän olosia ja kohteita. Punaisia hälytyksiä. Ohjelma, mikä on pystynyt lähettämään läinkäyttäjätunnuksia. Automaatiojärjestelmät ovat nykyyhteiskunnan hermo. Tietokoneet ohjaavat tehtaita, liikennejärjestelmiä, sähköverkkoja, talotekniikkaa ja voimaloita. Aalto-yliopisto huomasi tutkimuksessaan vuosi sitten, että Suomessa ainakin 2000 automaatiojärjestelmien laitetta on yhteydessä internettiin siten, että lähes kuka tahansa voi yrittää ottaa niihin yhteyttä. Asian ydin on se, että kun järjestelmää pääsee tutkimaan, voi asiansa osaava murtautuja päästä vaikuttamaan myös ohjausjärjestelmään. Tutkijat huomasivat, että osaan järjestelmistä on jo murtauduttu. Tässä on takana automaatiojärjestelmä. Tämän nettisivun piti olla sen automaatiojärjestelmän ohjauspaneeli. Niin tällä ei nyt ihan hirveästi ohjata. Eli siellä vaan lukee, että tänne on murtauduttu. Niin, tänne on murtauduttu. Ja sitten jos katsotaan vähän tarkemmin, täällä toteaa ilmeisesti ScriptKiddy, että olen tämän nyt ottanut haltuuni Lulz-häkkeriryhmän puolesta. Tutkijat kertoivat havaitsemistaan riskeistä viestintävirastolle, joka lähetti asiasta tiedon järjestelmien ylläpitäjille. Tämä ei kuitenkaan suuresti muuttanut tilannetta. Kun tutkijat tekivät uuden selvityksen viime syksynä, oli verkosta löytyvien laitteiden määrä vain kasvanut. Mukana oli edelleen kohteita, joita ulkopuolisten ei pitäisi päästä näkemään ollenkaan. Tuulimyllyä ja vedenjakelua ja kaikkea vedenvesivoimaa ja siellä on tuon energiajakelua, siellä on sähköverkon hallintalaitteita tosiaan. Että kaikkea, mitä voi vaan keksiä. Huoltovarmuuskeskuksessa katsotaan, että automaatiojärjestelmien suojaukseen ei ole kiinnitetty tarpeeksi huomiota. On ajateltu, että nämä automaatiojärjestelmät on tällaisia räätälöityjä, suojattuja järjestelmiä, joihin ei pääse oikeastaan käsiksi, mutta näinhän ei asianlaita ole, vaan siellä on aukkoja, joihin pystyy verkon kautta hyökkäämään. Huoltovarmuuskeskus on hiljattain julkaissut ohjeistuksen yrityksille suojauksen parantamisesta ja pitää aiheesta koulutuksia. Herääkin kysymys, kuinka hyvin kaikkein kriittisimmät järjestelmät on suojattu. Kunnallisen vesilaitoksen häirintä olisi pieni vahinko verrattuna siihen, että hyökkääjä pääsisi vakoilemaan vaikkapa sähköverkkojen ja ydinvoimaloiden ylläpitäjiä. Yritykset ovat tavallisesti hyvin hiljaa niihin kohdistuneista hyökkäyksistä. Kantaverkkoyhtiö Fingrid kertoo nyt ensi kertaa julkisuudessa kokemuksistaan. Meillä on muutama vakava, niin sanottu punaiseksi luokiteltu hyökkäys ollut. Niistä on tullut välitön informaatio meille ja ollaan pystytty sen informaation perusteella toimimaan. Pahimmassa tapauksessa meillä on tullut järjestelmään ohjelman, mikä on pystynyt lähettämään läinkäyttäjätunnuksia ulos meidän verkosta. Fingridin reilu vuosi sitten päässyt haittaohjelma oli mennyt sujuvasti läpi kaikista tavallisista tietoturvaohjelmistoista ja alkoi lähettää tietoa ulos. Hälytyksen antoi kuitenkin Kyberturvallisuuskeskuksen havainnointi- ja varoitusjärjestelmä Havaro. Se nuuski tietoliikennettä internetin ja yritysverkon välissä. Jos joku yrityksen työntekijä vaikka palataa haittaohjelman, joka alkaa varastaa tietoja, tämä nähdään heti Kyberturvallisuuskeskuksessa. Tekniikka ei ole juuri aiemmin esitelty julkisuudessa. Kyberturvallisuuskeskus kuitenkin näyttää A-studiolle, miten järjestelmä on napannut hyökkäysyrityksiä. Tässä näkyy nyt yksittäisiä havaintoja, eli tänä aamuna amerikkalainen palvelin on näyttänyt aiheuttaneen meidän asiakkaalle jonkinnäköisen uhan. Tuolla lukee on click. Käyttäjä on klikannut jotakin web-sivustoa. Siellä on ollut tietomurron kohteeksi joutunut palvelin, joka on sitten jakanut haittaohjelman sisältöä. Meidän päivystäjän tehtävä on laittaa niihin värikoodit. Vihreä, keltainen tai punainen. Jos se on aivan päivänselvästi asiakasta vaarantava juttu, se merkitään punaiseksi. Siinä päivystäjä lähti töihin. Päivystäjä lähti juuri töihin. Fingridin saatua hälytyksen kiskaistiin kohteena ollut kone nopeasti irti verkosta. Sieltä lähti jotain käyttäjätunnuksia, mitä ei kuitenkaan hyödynnetty.
No miten lähellä siinä olisi, että siitä olisi tullut joku vakavampi juttu? Todettiin, että mitään vakavampaa uhkaa tämän seurauksen ei kuitenkaan olisi tullut. Että se ei ollut sidoksissa meidän kriittisiin järjestelmiin. Samanlaisia suojajärjestelmiä on asennettu A-studion tietojen mukaan noin 20 kohteeseen Suomen huoltovarmuuden kannalta tärkeimmissä yrityksissä. Viime vuonna järjestelmä huomasi jo huomattavan määrän uhkia. 15 miljoonan risauksen joukosta me kyettiin kohtuullisella ihmistyöllä löytämään 622 tapausta, joista suurin osa oli aivan todellisia ja erittäin vakavia asiakasta koskevia ongelmia. Mitä olivat vakavimmat tapaukset? No, tyypillisimpiä on nimenomaan tämmöisiä Javan, ei JavaScriptin, vaan Javan välityksellä työasemalle asentuneet haittaohjelmat, jotka sitten rupesivat vakoilemaan sen koneen käyttöä ja varastamaan sieltä tietoa. Eikö tämä nyt ole vähän huolestuttavaa, jos meidän huoltovarmuuskriittisistä yrityksistä, niin niihin on 620 kertaa päässyt läpi haittaohjelmat? Vielä huolestuttavampaa olisi, jos niitä ei olisi nähty. Ja tämä oli se tilanne, mitä vielä muutama vuosi sitten oli. Energia-alan lisäksi varoitusjärjestelmiä on ainakin pankeissa, ICT-yrityksissä, terveydenhuollossa ja kriittisimmissä teollisuusyrityksissä. Huoltovarmuuskeskus myöntää, että lisää tarvittaisiin. Sitä on tarkoitus laajentaa vielä aika paljonkin, niin että se kattaa kaikki keskeiset yhteiskunnan toimivuuden kannalta keskeiset toimialat ja toimijat. Valtionhallinnossa havarosuojan asentaminen on edennyt hitaammin kuin yrityksissä. Ulkoministeriökin sai omansa vasta tänä vuonna, siis noin vuosi verkkovakoilutapauksen paljastumisen jälkeen. Asennuksia on kuitenkin määrä tehdä alkaneen vuoden aikana noin 20 valtion organisaatioon. Toistaiseksi ei ole näyttöä siitä, että esimerkiksi Fingridillä murtautujat olisivat päässeet kiinni tuotantoa ohjaaviin järjestelmiin. Yrityksessä on kuitenkin harjoiteltu myös tällaisen hyökkäyksen varalta. Me ollaan harjoiteltu kyberhyökkäystä vastaan, että meillä on tehty tämmöisiä harjoitushyökkäyksiä ja erilaisia skenaarioita ja miten meidän järjestelmämme pääsee hyökkäämään. Ja siitä ollaan saatu erittäin hyvää kokemusta myöskin meidän organisaatioon. No miten harjoituksessa kävi? Pimenikö Helsinki, pimenikö Suomi? Ei pimennyt. Me harjoitustilanteessa havaittiin tämä hyökkäys ajoissa ja vältyttiin näitä häiriöitä. Toistaiseksi hakkerit eivät näytä tehneen fyysistä tuhoa, kuten sähkökatkoja. Sen sijaan tässä ovat onnistuneet melko yksinkertaiset eläimet. Viime vuonna oravien uutisoitiin aiheuttaneen useita sähkökatkoja. Mutta sitten vähän isompi oravia saalistaa täällä pääasiassa kanahaukka. Ja huomenna on sitten vuorossa ajankohtaisen kakkosen kannabisilta. 2 tuntia suoraa puhetta puolesta ja vastaan ja siltä väliltä. Hei hei. Mikko, sinä kasvatit kannabista kotonasi. Mites siitä seurasi? Ajokortti meni ja lopulta jouduin vankilaan. Otitko opiksesi? Aion jatkaa käyttöä ja kasvatusta vaikka vankilan uhalla. Eetu, minkä ikäisenä aloitit kannabiksen käytön? Aloitin 12-vuotiaana ja lopetin reilu 20-vuotiaana. Miksi lopetit? Ennen pitkään se vei minut huumepsykoosiin. Nämä miehet tapaat ajankohtaisen kakkosen kannabisillassa. Tiistaina ilta 9:00. Kannattaa katsoa.